naisten mäkihyppömaajoukkueen päävalmentaja Kimmo Kykkänen. Lahden MM-kilpailut siintää tässä jo lähellä. Miten valmistautuminen Julian kanssa on sujunut? Hyvin on sujunut, että ollaan hypätty paljon, ollaan reenattu Lahdessa ja päästy hyppää ulkomaalaisten joukkueiden kanssa yhteisleirejä. Ja, nyt on niin kuin, terveyskin pysynyt ihan ollut hyvällä mallilla, että ei muuta kuin koputtelee puuta, että pysyy jatkossakin. Kyllä. Minkälaisia tavoitteita te olette yhdessä Julian kanssa tehneet kisoihin? Onko jotain podiumsijuja ihan tavoitellaan vai miten? Niin, kyllä se lähtökohta, että kun me Suomea edustetaan, niin aina sitten voittamaan lähdetään, että on se kisa mikä hyvänsä. Että se on aina se lopputulos selviä aina kisan jälkeen sitten, mutta kyllä se niin kuin asenne on kuitenkin jokaisen kisaan lähtien, että sitten niin kuin koitetaan niin kuin hypätä mahdollisimman hyvin ja ennen pitkään kun hyppää tarpeeksi hyvin, niin se kyllä sitten voittaakin. Miltä se tuntuu nähdä oma tytär hyppäämässä Suomessa kotiyleisö edessä? Hieno hetki. No joo, on se hieno hetki, mutta sitä ei ihan äkkiä ehkä välttämättä uskota, mutta kyllä mulla vaan sille on, että mä oon se valmentajan rooli ja sit on isän rooli. Ja valmentajana niin on hienoa, jos pystytään vetämään niin kuin oman huipputason suoritukset siihen paikkaan. Ja sit isänä niin totta kai on, lämmittää se mieltä. Loppuun vielä kysytään, että mitä mieltä olet Suomen naismäkihypyn tulevaisuudesta? Onko tulevaisuus kirkas? No joo, sanoisin, että se on oikeasti näyttää ihan hyvälle. Ainut mikä on, että se tulee kestämään muutaman vuoden nyt, että me saadaan, meillä on paljon pieniä tyttöjä aloittanut lajin ja mutta se on pitkä tie, että nyt on Julia on se, joka pystyy vetämään tuolla niin kuin maailmankaptasolla ja maailman huipun kanssa samaa tahtia ja sitten siinä on aika pitkä kuilu niin kuin seuraaviin, mutta mä uskon, että muutamassa vuodessa sieltä nousee kyllä uusia nuoria kilpailemaan ihan kansainväliselle tasolle asti.